Moi! Yleensä me tehdään VenTVtä perjantaisin ja tällä kertaa tehdäänkin torstaina, jolloin torstaisin aina sen sijaan, että mä söisin ne 4 pullaa ja 5 munkkia, niin torstaisin mä syön aina pannaria ja riittävästi hilloa ja kermavaahtoa. Aivan aluksi niin mä haluan onnitella Katri Kulmunia, joka valittiin keskustan puheenjohtajaksi. Pitää sanoa, että Antti Kaikkonen teki hienon kampanjan teemalla Paras mies voittakoon, mutta se ei tällä kertaa riittänyt. Katri on tuonut kaikissa haastatteluissa esiin sen, että hänen tehtävänsä on nyt keskustan kannatuksen saaminen nousuun. Se on joka haastattelussa sanottu tärkeimmäksi tehtäväksi. No, se on tietysti luonnollista puolueen puheenjohtajalle, mutta kun Katri Kulmuni on nyt myös toiseksi suurimman hallituspuolueen puheenjohtaja ja hallituksen elinkeinoministeri, niin tietysti toivoisin, että hän tässä kannatuksen nostamispyrkimyksessään ja sen ohella muistaisi myös nämä isänmaan asioiden hoitamisen. Mikä se on se eläin siellä viidakossa ja savanneilla, joka näkee oikein hyvin, näkee kauas? No se on tietysti zebra, eli zebra. Viimeksi lopetin hoitajamitoitukseen. Nyt on pakko jatkaa siitä. Tähän saakkahan Antti Rinne ja ministeri Kiuru ja muut on sanoneet, että ei me voida tällä vaalikaudella toteuttaa tätä meidän vaalilupausta, jonka kaikki puolueet, paitsi kokoomus siis, antoivat vaalien alla, että nyt toteutetaan 0,7 hoitajamitoitus. Koska, mikä on totta, ei ole näitä hoitajia. Eli menee muutama vuosi jo pelkästään siihen, että lisähoitajamäärä saadaan koulutettua. Kokoomus oli ainoa puolue, joka oli rehellinen eduskuntavaalien alla ja sanoi, että ei tämä ole mikään taikaluku 0,7, joka tuosta vaan voidaan hoitaa. No, sillä kertaa ei rehellisyydestä kyllä palkittu, vaan takkiin tuli. Nyt Antti Rinne keskiviikkona Kuntaliiton puheenjohtajapaneelissa sanoki, että hoitajamitoitus jää toteuttamatta tällä vaalikaudella sen takia, kun ei ole rahaa. No, tämähän on ihan uusi argumentti. Haloo, hei, Antti Rinne. Miten niin ei ole rahaa? Jos olisi siitä kiinni, niin tämä maksaa 230 miljoonaa vuodessa. Siis hoitajamitoitus maksaa lisää 230 miljoonaa vuodessa. No totta kai teillä on rahaa. Te käytätte miljardin kaikkeen muuhun. Niin totta kai teillä olisi laittaa 230 miljoonaa vuodessa hoitajamitoituksen toteuttamiseen, mutta teette erilaisen arvovalinnan. Te laitattekin rahaa muuhun, ette hoitajamitoitukseen. Mikä se on se eläin, joka siellä viidakossa niin osaa hienosti kulkea, ei kompastele, ei mitään siellä sademetsä muualla? No se on tietysti toi gobra, eli kobra. Ja vihreät, hei. Te sanoitte ennen viime vaaleja monta kertaa täällä eduskunnassa, että satoja miljoonia tuhlataan siihen, että annetaan ympäristölle vahingollisia yritystukia. No jos siihen tuhlataan vähintään satoja miljoonia, niin miksei näitä satoja miljoonia nyt, kun te olette hallituspuolue, käytetä esimerkiksi tämän teidän lupaamanne, muiden mukana lupaamanne hoitajamitoituksen toteuttamiseen? Kyllä menee nämä Antti Rinteen puheet kyllä aivan ufoiksi jo. Milloin hän ratkaisee postin palkkiokiistan ja palkkakiistan, siis nämä palkkakiistan, milloin hän perustelee hoitajamitoitus sille, että ei ole hoitajia, ja nyt sitten sillä, että ei ole rahaa. Ja ennen vaaleja hän sanoi, minulle ei kukaan kamreeri tuu sanomaan, että rahaa ei ole. Kyllä varaa on. Mikä se on se eläin, joka ei osaa kävellä siellä paljon minnekään, kompastelee, kaatuu kaikkiin lianeihin ja muihin? No se on tietysti toi gorilla, eli gorilla. Ei muuta. Moi. Hei, terve. Tulitteko te mua tapaamaan? Joo, terve, terve. Tulitteko mua tapaamaan? No niin, kiva, kiva. Mä oon Ben Zyskowicz Helsingistä. Terve. Morjesta. Terve. Joo, Ben Zyskowicz. Kiva, kun tulitte mua tapaamaan. Teidän opaskin tiestän. Kerran viikossa tulee aina perjantaisin tai lauantaisin viimeistään. Ja kun menette sinne verkkouutiset.fi/BenTV tai sitten sinne YouTubeen, niin sieltä löytyy, ja sieltä YouTubesta löytyy niitä vanhoja BenTV. Näitä on tehty 150 ainakin. Joka asia melkein otetaan kantaa.